Punch! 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 Antero Hynönen, Muay Tribe. Tilannekatsaus. Nyt on uusi vuosi lähtenyt käyntiin. Lonkkaleikkauksesta on jo 4 kuukautta, osaanko mä laskee. Ja tässä vuoden alussa pääsin sairastamaan myös koronan. Jee! Nyt on tervehdytty ja kuten videosta näkyy, niin ensimmäistä kertaa moneen vuoteen pääsin tekemään kiertopotkuja. Ja upea fiilis. Etujalas huomaa vielä vähän semmoista aristelua. Takajalka tulee jo suht rennosti. Tästä jatketaan eteenpäin. Antero Hynönen, Muay Tribe.